Terve! Tässä Matti Nives Radio Helsingistä ja tässä tulevat mun tämän kuukauden näyttelyvinkit. Ensimmäisenä Charles Sandison Tampereen taidemuseossa. Kiinnostaa mediataiteilija Charles Sandisonin työt ja tällainen kokonaisvaltainen tila-ajattelu, mikä tästä näyttelystä huokuu. Sitten löytyy VB-valokuvakeskus Kuopio, Sanna Kanniston näyttely Levähdyspaikka. Sanna Kannisto on valokuvannut luonnonlajien moninaisuutta 20 vuoden ajan. Espoon modernin taiteen museossa Emmassa puolestaan on kokeileva konkretismi näyttely, joka näyttää todella hienolta. Näyttely tarkastelee uusin silmin konkretismin pitkää traditiota ja nykymuotoja. Luvassa siis ei-esittävää taidetta, joka perustuu geometrisiin muotoihin ja rakenteisiin. Sitten neljäntenä vielä Suomen lasimuseossa Riihimäellä Kai Frank, muotoilijan utopia. Jatketaan viime kuusta alkanutta lasinäyttelyiden jatkumoa. Kato lisää näyttelyvinkkejä osoitteesta museokortti.fi.